Mä vähän silittelen sitä, kun se on vastustamaton. Pidä tuosta hiinan päästä kiinni. Ota vaan patukka. Toista se leikki. Heitä silloin. Tai vedä pari kertaa. Heitä mulle. Ihan rauhassa heitä. Otetaan vielä. No niin. Onko joku saippuoinut mun lelun? Kirkki. No niin. Heitä mulle. Heitä vaan. Heitä vaan. No jee, vieläkö toistetaan? Eiköhän tuu riittää. Mä en mennä saada nuoren. Illalla kopittelet. Ota kaulapattusta kiinni, mä haluan sen lelun. Kopitteluharjoituksia. Ja sitten päästä koira irti. Siinä oli vastusta. Haluan, että leikitään lisää. Kutsu vaan sinne. Otetaan kiinni. Parempi. Kävelen siihen viivalle ja pysähdyt siihen. Jätä! Hyvä! Hyvä! Noin.
kiitos. Voit kutsua koira. Jee, tule. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Sitten ihan reipas kävelyvauhti kohti haalaria, kun se pomppaa, niin tiputa hihnamaahan ja pysähdy kattoon. Ole hyvä, saa mennä. Mene puoleen väliin kohti sitä haalaria. Mene ihan haalari eteen seisomaan. Okei, se on. Sitten ei voi kehua koiraa. Hyvä. Joo. Että se haalari on, mä en huomannut sitä täältä. Se katso se haalari haisto, se voitte tulla tänne. Se teki sen niin nopeasti, että mä en täältä huomannut. Hyvin meni. Sitten ohitellaan. Pitkä hihna. Oikealta puolen ohi tonne puulle. Käytte kääntymässä, tuutte takaisin toiselta puolelta. Reipas kävelyvauhti. Saa mennä. Oi, menee niin hienosti, että otetaan vielä uudestaan. Noin. Hyvä. Kehu vaan. Hyvä. Kehu. Hienosti. Joo. Hyvä. Oho. Noin, te olette tullut. Noin. Sitten ohitetaan. Pitkällä hihnalla ja reipas vauhti. Ei tarvii koko mäkeä kiivetä, käyt siellä kääntymässä. Ja toinen samanlainen. Lasken koiran ja
väkehus sitä. Voit mennä sinne vasemman puolelle sen aaveen luokse. Mene sinne etupuolelle ja riisu siltä aavelta huppu. Takakautta eteen. Hyvä. Sitten menette ton toisen aaveen luo, tekee ihan sama juttu. Hyvä. Noin. Ja voitte tulla sieltä pois. Ja voidaan aloittaa. Hyvä. Sitten ruvetaan leikkimään. Jos et halua sitä patukkaa käyttää, niin mä ottaisin sen. Ja vaihdat omaan leluun. Tai leike sillä, kun se Näyttää tykkää. kelpaavan hyvin. Älä käytä ääntä, voit tulla vähän tänne päin. Pidä koira liikkeessä ja kaikki tassut maassa, että riepata. Hyvä, sitten kytketään. Nyt saat laittaa sen sinne sun takkis sisään sen lelun. Se talutin on nyt siellä. Joo. Voit tulla vähän tänne. Ja sitten pitkässä hihnassa seisot siinä. Sitten ruvetaan leikkimään. Niin, nyt saa käyttää ääntä ja ota vaikka sen oman lelun sieltä nyt esiin. Yes. Hieno tyttö, hyvä. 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 Hyvä, kiitos. Hieno. Ai, hieno tyttö. Eli sosiaalisuutta katsottiin. Sehän tuli ja otti kontaktin testin ohjaajan. Nopea koira, se kerkesi tehdä kaikkea monta asiaa siinä. Ja sitten se lähti sen mukaan mielellänsä, otti kontaktia siinä, kun sitä käsiteltiin, että se oikein katsoo sen päälle. Hei, kuka sinä siellä olet? Sitten me katsottiin noin uteliaisuudet, eli koska koira menee tutkimaan jonkun asian, kun on tapahtunut jotain. Etäleikissähän se, kun se huomasi sen, niin se tuijotti sitä, lähti suoraan, että mikä kumma tuolla on. Ihan samalla lailla yllätyksellä, no sen verran, että kerkäsit tiedä siihen puoleen väliin. Mutta niin kun oli meen mä sitten kuitenkin, että utelias koira. Ja samaten se näkyy tuolla niin Räminällä. Se meni sinne niin kuin saman tien oikeastaan, jossa noin aaveet. Tosi utelias kyllä, että käy katsomaan, mitä tapahtuu, missä mennään. Sitten me peloteltiin vähän koiraa ja katsottiin, että onnistuimme me pelottelemaan. No, ei se nyt haalarilla, se oli semmoinen pieni pysähdyskylähdys. Äänihetkyllä se vähän väisti, ettei nyt ihan päälle tuu. Ja aaveilla, no se meni jopa eteenpäin, niin kun, et ei se niitä pelännyt ollenkaan. Emme nyt oikein onnistuttu pelottelemaan tätä koiraa tänään. Se on vähän semmoinen tyhmän rohkea. Sitten me katsottiin noita aggressiivisuuksia. No, ei nyt kyllä ikävä kyllä tästä, tai voi sanoa, että onneksi ei löydetty tästä koirasta semmosia, niin kuin missä vaikka nyt vähennettiin kaivella, mutta ei se näyttänyt missään vaiheessa aggressiivisena. Sitten me katsottiin noin jäljelle jäävät reaktiot, eli kun teitte haalarilla ja tuossa Räminällä ne ohitukset, että kun koira on käynyt tutkimassa jonkun asian, että miten se muistaa sen sitten. Niin yllätyksellä, no vilkas koira kun on, niin siinä ei näkynyt semmoista niin kuin, tiedä, jännitystä mitään, eikä se hakenut semmoista niin kuin, kaartoa siihen, että se ei niin kuin muistanut, se oli niin kuin tätsit siinä. Ääniherkkyydellä pelkoa ei ollut, mutta yksi kiinnostus siellä oli. Niin kuin, mitä se kiinnostus tarkoittaa? Eli se lähtöön niin sen laitteen niin vierestä. Eli se kiinnosti se asia, mikä on tapahtunut. Sitten me katsottiin tuo leikkialue.
alussa ja lopussa, että miten vaikuttaa tämä ratakoirahan, väheneekö, lisääntyykö, entä nyt tapahtuu normaalista poikkeavia asioita, että sitten ei aaveita nyt hirveästi näy eikä haalaripämäärä ylös. Ääniä nyt saattaa kyllä kuulua, mutta niin tämmöisiä, että miten koiraan niin vaikuttaa tämä rata, että pysyykö se leikki samana, onko se kenties noussut vai onko se laskenut, että se on paineistunut. Niin, no, tällä koiralla se oli pysynyt samanlaisena. Sitten, että se ei ollut vaikuttanut, että leikki on, se on sen moottori. Se tykkää leikkiä, joo. Niin on, se näkyy tuossa etäleikissäkin, kun se lähti, niin se oli siinä patukassa kiinni italakisessa. Ja sitten sitä on penikasta asti tietenkin myös rohkaistu siihen. Joo, niin on, joo. Sitten me katsottiin noita tarttumisia, että miten koira tarttuu esineeseen. No tuossa ensimmäisessä leikissä siinä, kun se testinohjaaja leikkii sen kanssa, sehän oli kiinni, mutta sen verran se korjaali pikkusen sitä puruotetta siinä, että sen takia se meni huonompaan se rupsi. Mutta muuten se oli niin kuin paikallaansa. Sitten taka-ajossa se lähti siinä toisella kerralla ja se kävi nuuskaasemassa sen esinetyöllä. Se ei ollut kovin kiinnostava. Kävi katsoa, mikä tämä täällä on. Ja sitten nähtiin tuossa etäleikistä, kun se meni sinne, niin se otti patukkahan kiinni ja se riepasi sen sieltä pois. Se kävi sitten sitä passiivistakin vähän jäi sinne, että leikitäänkö vähän se. Ja sitten laukaukset katsottiin, että miten se vaikuttaa koirahan, niin kun, että niin kun tässä kuitenkin on paineistettu koiraa, että vaikuttaako se mitenkään. Passiivisessa osuudessa oli semmoista pieni häiritsevyys, tosi pieni, mutta ei mitään hirveätä, että aktiivisessa osuudessa ei edes korvakkaan, tiedäkö. Siinä vaiheessa olisi voinut sanoa, että se on kuurokoira, mutta ei se nyt kuitenkaan ole kuuro. Että jos joskus tuntuu siltä, että hei, missä korvat? Ei toimi.